Chilille, terve! Mä oon aikaisemmin tehnyt videon sitä Hainan Yellow Lantern Chilistä. Jos et oo kattonut vielä sitä, niin otetaan lyhyt kertaus siitä, että mistä sinä oli kyse. Chilille, terve! Nyt ollaan jännää äärellä. Minä sain paketin. Elikkä posti toi mulle paketin ja katsotaan, mitä se pitää sisällänsä. Elikkä tämän näköinen chili. Elikkä tämänkertainen lajikearvostelu on Hainan Yellow Lantern Chinense. Ja syy miksi tää nyt on erittäinkin erikoinen tapaus on siinä, että tämä on chili, joka kasvaa vaan Kiinassa. Ja tää on tosi harvinainen chili ihan sen takia, että Kiinan lainsäädäntö kieltää myymästä ja viemästä tämän lajikkeen siemeniä maan ulkopuolelle. Se mitä kautta minä tämän sain käsiini, niin on siinä, että Chili-foorumilla, missä mä oon itse hyvin aktiivinen, niin siellä yksi kans erittäin aktiivinen foorumistilainen otti minun yhteyttä ja kertoi, että heillä on menossa tämmöinen projekti, jota jo pitemmän aikaa, että he on Kiinan matkolta on tuonut näitä siemeniä ja nyt he haluaa tätä, koska tämä on erittäin hyvä chili, niin haluaa levittää sitten tätä muuallekin Suomeen ja suomalaisille chili-harrastajille. Eli he otti lajikepuhtaita siemeniä ja lähti niistä sitten kuuden kasvattajan voimin kasvattamaan ihan tosiaan lajikepuhasta tätä lajiketta. Jos leikataan näin, niin tuoksu on, sanotaan, chinensemäinen ja kohtalaisen ohut lihanen. Alun perin arvelevat, että tämä on saanut alkunsa habanerosta ja olisi mahdollisesti levinnyt Kiinaan Karibialta ja on sitten joko muuttunut siellä paikalliseen ilmastoon tai sitten risteytynyt ihan, mutta joka tapauksessa tämä ei enää habanero kuitenkaan sitten ole. Kuulemma kastiketta tekevät siellä Kiinassa tästä aika paljon ja sanotaan, että jos sitä aitoa, niin paikallista kastiketta pääsee maistamaan, niin sen kuulemma mau muistaa sitten lopun elämää. Ja potkua löytyy. Hyvä, tulisuus on tulisuus ei ole semmoinen pistävä, mitä monesti esimerkiksi annumeissa on semmoinen niinku räväkkä, vaan sanotaan tasainen polte. Ei kuitenkaan liian vahva polte, että se peittäisi tuota chilin makua. Aika erikoinen maku, sanotaan, että tässä ei niinku monesti maistuu vähän niinku enemmän tai vähemmän paprikalta monikin chili. Mutta tässä ei tuota paprikan makua ei oikeastaan ole. Tämä on aika jännä. Hyvin aromikas. Hyvin aromikas maku, kyllä. Maistetaan pikkusen vielä lisää. Joo, on siis. En voi oikeastaan paremmin kuvailla kuin se, että erittäin aromikas. Tämä on erittäin hyvä chili. Menee kyllä niin kuin ehdottomasti tuonne kärkikastiin minun lempparichileissä. Nyt sitten projekti on jo itse asiassa aika pitkällä. Tuossa viime vuoden loppupuolella, joskus joulukuun aikaa, niin laitettiin 20 ensimmäiselle tai nopeimmalle ihan todella hienot yksilöidyt semmoiset rasiat, missä oli yksi semmoinen alkuperäinen ihan nimenomaan sieltä Kiinasta saakka tuotu siemen. Ja se oli peitattu sitten, että sinne voi säilyttää niin kuin keräilykappaleena. Ja sitten mukana oli myös sitten siemeniä näistä kasvatuksista, että pystyy sitten itse alkaa sitä kasvattamaan. Ja niin kuin mä sanoin videolla, että mä otan ne siemenet talteen. Täytyy sanoa, että minä otan nämä siemenet talteen. Koska se oli mun mielestä yksi parhaimman makuisista ja erikoisimman makuisista chileistä, mitä mä oon syönyt, niin mä ehdottomasti ajattelin, että mä haluan joskus sitä kasvattaa. Mulla ei, kämpälle ei hirveästi mahu, mulla on pieni kaksio, niin tänne ei hirveästi tuo enempää mahu chileä, mitä mulla on nyt, mutta mä sain idean, kun mulla työpaikalla naiset sano, että se avokonttori, missä minä oon, että se on kuulemma vähän kolokon näköinen. Ja mä ajattelin, no niin, siitähän minähän tuon tänne siliä kasvoja, mikä sen parempaa sitten kuin Hainani. Laittoi itsekin niitä siemeniä itämään, mitä mä siitä silistä sain. Yleisenä huomiona, ja mitä on aika moni muukin
joka niitä siemeniä saanut, niin on sanonut. Mä laitan itse asiassa linkkiä tuonne alapuolelle, missä on Chili-foorumilla pitkä ketju tästä koko projektista. Niin aika moni on sanonut sitä, että se ittää tosi hittaasti. Ja mä huomasin saman asian. Mulla on tällä hetkellä nyt tämän kokoinen. Se nyt ei saa tarkennettua tuohon, koska on niin pikkunen tuo sili, niin se ei saanut kunnolla tarkennettua, mutta siis tämmönen ihan pikkunen tuo sili. 8 päivää tuo niin kesti ennen kuin sieltä yhtään mitään lähti kivivilakuutiosta tulemaan, mikä on sinällään kuitenkin kohtalaisen nopeaa. Mutta sitten mulla meni 15 päivää ennen kuin mulla lähti sitten nyt tuolla näkyy, tuossa nurkassa näkyy tuo yksi, että on ihan pienesti lähtenyt itämään. Ja katsotaanpa, saisinko mä nyt tuo vielä kuviin. Nyt jos oikein tarkkaan katsotta, niin sieltä pikkusen silmua puskee tuollakin. Niin näihin meni mulla sitten 15 päivää ennen kuin lähti itämään. Ja aika moni on sanonut samaa, että ittää tosi hittaasti. Eli että jos sitten kun noita siemeniä, se tulevaisuudessa noita siemeniä tulee ihan niin, kuin niin sanotusti yleiseen jakeluun, niin sitten kun niitä tulee yleiseen jakeluun, niin kun idätettä niin äläkää huolehtiko tuo itseä pitkään aikaa, saattaa kestää 2 viikkoa, niin kuin mullakin kesti 15 päivää ennen kuin nuo muut lähti silmua tekemään, niin malttio palttia, äläkää hättäilkö, jos ei se viikossa idä. Niin minä menen työpaikalle näitä sitten kasvamaan, en nyt hirvittävän aktiivisesti tätä projektia tuu videoimaan ihan siitäkin syystä, että kun se nyt pienet työpaikalle kasvamaan, niin mun pitäisi kuvata työpaikalle ja se ei välttämättä sitten ole kaikkien mielestä hirveän mukavaa, jos mä tuun yhtäkkiä paukkaan työpaikalle kameran kanssa. Mutta voin olla tämä niinku ihan raportoin, missä on menossa ja mä otan valokuvia vaikka siitä, niin silleen, mutta en tosiaan hirveän aktiivisesti tuu seuraamaan, mutta idätyksen lisäksi mulla on sitten täällä mitä tuun käyttää sillä työpaikalla näin alkuun, silloin kun on taimivaiheessa. Tää on jollakin videolla saattanut mulla vilahtaakin, se oli siellä teltan nurkassa 24-wattinen loisteputki, 6400 kelviniä. Niin tällä tuun noita idätyksiä kasvattamaan. Tällä hetkellä tuolla näkyy hivenen tuolla taustalla. Omalla loisteputkella on tuolla niinku keittiön loisteputken alla. Alla on tuo pieni toimi, mikä on mulla tuossa pöydällä, laitan nuo lopukki sinne, mutta siinä vaiheessa, kun mä vien tämän tosiaan työpaikalle, niin siinä vaiheessa käytän tätä. Laitan sen ikkunalle kasvamaan ja tuon sitten, tämä on lisää valona. Se, minkä vielä ostin, mä oon yhdellä vinkkivideolla on aikaisemmin sanonut. Elikkä näitä vaatetelineitä. En ala tätä purkamaan. Siitä syystä, että tää on niin kätevässä muodossa tällä hetkellä, että tää on helppo kantaa sinne työpaikalle. Mutta voi että nämä on käteviä silloin, kun lähdetään valoja ripustelemaan. Ja varsinkin tuomme silloin, kun silit ei ole vielä isoja. Tää nousee 160 senttiin. Siitä vielä sitten se, mitä valojen kettinkin menee, niin 10 senttiä alaspäin. Eli 1,5 metrin tuolla pystyy niinku silleen ja oikein hyvin kasvattelemaan. Ja tietenkin sitten, jos sä laitat tuonne rullialle, laitat sen, nostat jonkun laatikon päälle, niin sähän voit nostaa sitä entisestään korkeammalle. Pystyy säätämään tosiaan korkeutta. Nämä on ihan älyttömän hyviä. Silloin, kun nämä valoja ripustelet muutamalle silille, niin näitä kannattaa ostaa. Nämä alta 20 nämä maksaa. Niin hirvittävä käteviä sitten, jos ei ole mahdollisuutta katosta siliä lähteä esiliin ja lähtien roikottaan katosta, no amppelit tietenkin, mutta siis valoja ei ole mahdollisuutta lähteä katosta sitten roikottelemaan. Mutta niin kuin sanoin, hirvittävän aktiivisesti en tule tätä raportoimaan, mutta jotakin kuitenkin. Käykää kattoon se Käykää kattoon se video siitä Hainan Yellow Lanternista, eli että näette vähän tarkemmin, että mistä siinä on kyse, jos et ole vielä videota nähnyt. Älyttömän hyvä chili. Siinä vaiheessa, kun saa siemeniä tulee yleiseen jakeluun, niin kyllä suosittelen kaikille. Kannattaa hommata. Tosi hyvää makuusia. Ja tällä hetkellä tilanne on tuo. Elikkä tuossa näkyy tuo kolmilehtinen. On se kaikista ensimmäisenä itänyt. Ja siinä on sitten kaksi seuraavaa. Nyt on mennyt aikaa viikko siitä,
edellisestä, mikä ihan äsken näkyy. Eli tosi hittaasti kasvaa, mutta mikä nyt ei yllätä, kun kyse on chinensestä. Ja niin kuin sanoin tuossa aiemmin, että tuntuu, ja vähän monet muukin on kommentoinut, niin tuntuu siltä, että tuo Hainani on pikkusen hias, ehkä niin kuin normaalia chinensejä hittaampi kasvaa. Siinä on tulitikku askikin sitten vielä antamassa tuommoista mittasuhetta. Ihan nuissa, olisiko nuo kahden desin, nuissa taimiruukuissa tällä hetkellä. Ja 18 wattia loisteputkeen alla. Tämä on ihan normaali keittiövalo, mistä on ottanut sen suojan pois, että valoa tulee paremmin. Kuseen keltaisen värineen, eli sitä lämmin valakone, mikä ei niin hyvin sovi sitten silille. Tuo loisteputki, mikä mä otan töihin, mikä tuossa aiemmin näkyy, niin se on sitten ihan 6400 kelviniä ja 24 wattia, että se on sitten parempi mitä tuo. Tuo on vaan 18 wattinen ja tosiaan värilämpötilaltaankin pikkusen huonompaa, mutta pientä esikasvatusta mä tässä vielä teen ja sen jälkeen siirren ne sitten töihin. Ei siinä mitään. Minä olen Chilille ja mä lähden katsoa, ettei tuo lamppu hajonnut. Ei se polta pahasti. Toimii.